Keskus. Yhdistän. Härmät eivät vastaa. Ovat varmaankin ne seurantalon iltamissa. Et yrittäkää uudesti sitten. No niin, kuulemiin. No morjens Jaska. No moi. Mitäs kuuluu? Ei tässä kummempiin. Tässä on mennyt päivä ihan mukavasti. No niin, vieläks Hemmilä hevonen on kipiä? Onko se eläinlääkäri vielä tarvittu? En mä tiedä, ei ole ainakaan kuulunut semmoittis, että olisi enää kipeä, että niin luultavasti on jo parantunutkin, että niin on eläinlääkäri saatu liikkeelle, että niin, ei. No soi toi puhelin kato koko ajan. Ai sitä vartenhan meitä täällä ollaan. Sehän on hyvä vaan kun soi. Keskus. Yhdistän. Puhelu. Tiedätkö mitä? Meidän mamma oli hiivaleipää ja se lähetti sullekin vähän tuliaisia. Ja siellä on ihan itse kirnuttu voitakin välissä. Joo, ja on varmasti hyvä. No, kyllähän se mamma hiivaleipä aina on hyvää. Maistuuko sulla kahvet? Hei Varro, mä katon ensiksi onks poroja, ettei käy niinku silloin kun mä Lailalla tarjoin kahvet ja koskaan se ei kahvia ottanut, kun se kävi täällä. Ja sitten kerran mä tiesin, ettei mulla poroja ollenkaan ja mä kysyin. Sit hän olisi halunnut. No sit hän olisikin ottanut. Joo, mut kyllä meillä on, niin yksi kahvi, niin mä keitän. Niin, no niin, kiva. No mitäs, ei tulipaloja ei ole ollut yhtään, ne on aina kaikkein pelottavampia. Joo, ei ole tulipaloja ollut, eikä nyt ollut pahemmin ukkosiakaan, että on kaikki linjat pysynyt ehjänä. Niin, en tiedä, onko yhdessä talossa vielä linja rikki, mutta nämä isommat maalaistalot on saaneet jo linjat kuntoon kyllä. Ne tarvii niin paljon puhelimia, että niin pitää olla puhelimet kunnossa. Joo. No, kuinka laskikämpäri tarvitseeko tyhjentää vai oliko nyt eniten linjaa, että pääsit pihalle? Helmitäkin oli täällä niin, että mä pääsin tonne vessan perillekin, että niin nokkosten joukkoon kyllä. No sitten siihen liittyen, siellä on aina vähän ollut. No hyvä sitten. Joo, kun se on taikkaa. Keskus. On kyllä nyt paikalla, että
mutta ei varmaan nyt voi tulla puhelimeen. Soitan joskus myöhemmin uudesti, kun sulla on. Sulla kuitenkin on vaan ihan tämmöistä treffiasiaa. Soita myöhemmin uudesti. Että ei vaan kieltänyt mun puhelua. No niin, hei. No niin, tules ottamaan täältä tää kaffeto. Mä en viitti nyt juodakaan, kun mä tietenkin sit söin sitä leipää jo heti, kun mamma leipos. Niin No vieläks sä vastaat, tuloks mä jo väliin? Keskus. Treffejä vaan tehdään niitä. Näin on. Ihana. Sulle tehdään sitten treffit kanssa jossain vaiheessa. No niin. Sun kahvillinen sä ottamaan, niin mä vaihdan sit hukiin tähän. Kiitos. Voi mikä loppusoitto täällä on. Ihan. Karstu. Yhdistän. Onkohan rouva Stenius paikalla? Hänelle olisi tulossa kaukopuhelu. No Helsingistä. Yhdistän. Rouva Stenius löytyi, saa antaa kaukopuhelun tulla. Kyllä. Onko? Oikein Helsingistä asti soitti. Mun piti juuri vielä ihan jatkaa meidän ämpärijuttua, että kyllä se on onni, että se kytenipatti on olemassa, että saadaan sitten apua kun tarvitaan, kun selitä sitä sit, jos tulisi iso asiakin ja pitäisi päivällä juosta ihan perälle, niin mitä ne sit tykkäis, kun ei keskus vastaisi? Ei ne tykkää siitä yhtään hyvää ainakaan, että niin. Kyllä se täytyy olla mahdollisuus vastata aina puhelimeen, kun se soi, mutta ei aina ole. Ei aina tahdo olla. Sitä ne ainakin odottaa. Keskus? Ai no moi. Voi kuule, kun mähän on koko tämän viikon illat kaikki töissä. En mä nyt millä. Voi lomaa Roomassa, voi sehän olisi ihana elokuva. Eikö siinä ole se Gregori, Petti ja Odehe? Kuule, meneeköhän se vielä sunnuntaina, silloin mä jo pääsisin. No, käy katsomassa ja otetaan sitten uudestaan yhteyttä. Joo, kyllä mä mielellään tulisin. No hienoa. No, soitellaan myöhemmin. Hei hei! Nytkö sä ne treffit sitten teitkin jo? Ajattelen, kun ihana asia. Lomaa Roomassa elokuvaa menee ohjalla nyt, niin voi että. Toivottavasti mä Pekko 10 menee siihen aikaan, että pääsee tänään se oli, niin on siinä prätkä, niin voi se tulla sitten Joo. Ihan mukavaa kerta kaikkiaan, että niin muisti soittaa. Katos, kun tulikin oikein vähän taukoa, ettei koko ajan soinutkaan. Niin, täytyy olla pieni taukokin, mutta
mä jätän sut tänne yötöihin ja lähden kotiin ja kiitos sille mammalle oikein paljon näistä hyvistä leivistä ja nyt terveisiä, että olen taas joskus käymäänkin. No että ihan se on oikein vamma, kyllä mielellään aina juttu seuraa ottaa. Joo. Ja kuinka sun äitis nyt voi? No äiti on aika huonossa kunnossa, on ollut Hopeaniemessä hoidossa, on ollut Heinolassa hoidossa. Mutta niin, ei vaan mikään tahdos auttaa. Reuma on niin paha tauti, että niin se vie vaan aina vaan huonompaa ja huonompaa kuntoon. Kyllä sä oot ystävällinen, kun nyt aiot jäädä kotiin äitiin hoitamaan. No mun on sitten jäätävä pois, että niin olisin mieleisesti vielä ollut täällä mutta niin nyt on jäätävä pois sitten äitin takia. No nyt se loppuu se kaukopuhelu. Haloo. Kiitos. Mä oon odottanut nyt vielä, että kun Pekkohan teki aina leipätilauksen, niin missä se nyt viipyy sen soittamisen? No niin, mutta jos se nyt tulisi, mutta niin kerro nyt mammalle paljon terveisiä. Joo, kiitos. No niin, hei. Heippa. Keskus. Yhdistän. 2. No niin, vasta. Keskus. No hei Kaija, ai sulla on taas se puhelu sinne Ikkalaan. Kuule, mä yhdistän nyt ensiksi Sammattiin, niin kyllä se Helle hoitaa sieltä sitten, soittaa Nummella ja Pusulaan ja mitä kautta se nyt sitten pitää mennäkään, että sä sinne Ikkalaan pääsit. Mä soitan Sammattiin. Moi moi! No täältä on Karstu teillä, hei. Voisitko sä yhdistää Nummelle, kun pitäisi päästä Ikkalaan, niin ne jatkaa sitten sieltä. Kiitti, moi. Jäi vähän mullekin sentään vielä, ei ole kaikki. Ja nyt soi mun oma kännykkä. Juoks te nyt Verius ja Kanarialla olette? Meniks matka hyvin? No minkälaiset ilmat? Hienoa. Nyt nauttikaa sitten oikein ja uikaa ja syökää ja voikaa. Paikat, kun mä olen täällä Sehtolanrannalla, niin puhutaan sitten myöhemmin. No niin, oikein onnistunutta lomaa teille. Hei hei!